oisit nähnyt mun iskää? Missä Jouko on? Mikä vitu Jouko? Siis Toni, se on sun isäs nimi. Se nimi on Iskä, ohri hiljaa! On ruvennut mietti, että missä on Iskä. Se sanoo mulle käyvänsä mäkkärissä, mut se ei ikinä tullut takas, joten missä on mun kuupe? Alkoiko se äijä käppy mulle vittuile? Nyt on ollut yksi jo monta viikkoa, laitu jopa melkein jo puoli kiloa. Kun Iskä ei tuu lihistä, niin pakko kai on pihistää, mut toisaalta juon päiväs 10 megistä. Pikkuhiljaa alkaa kyllä vähän huolettaa, pankki soitti, ne aikoo Iskän kortit kuolettaa. Kohta mä oon pelkkä orpolapsi, mitä mä teen, että saisin massi? Pitääkö mun tilanteeseen adaptoitua ja adoptioprosessiin ilmoittautua? Kai sä, Toni, tiedät, et sä oot liian vanha. Vittu Harri, aina sä hannaat! Mitä mä teen nytten ilman Iskää? Kuka mut illalla levolle pistää? Mitä mä teen nytten ilman Iskää? Kuka puhaltaa pipin johonka pistää? Mitä mä teen nytten ilman Iskää? Kuka mun skuutista ruuvit kiristää? Mitä mä teen nytten ilman Iskää? Tuleeko mun yksin elosta mitään? Elämä ilman Iskää on ollut raffi. Pitänyt laittaa ite takapuoleen talkkii, kun alushost hiertää niin kuin mun Iskä. Kun mä sen nään, sitä turpaa pistän. Yritin jopa käydä yksin kaupassa. Toni 26 etsi isänsä infossa. Sä jätit mut kalliolle yksi kun nalli. Nyt kengän nauhani solmii parri. Mut ei ilman Iskä on pelkkää negistä. Yömyöhän forttia ja vitun paljon megistä. Ei peli aikoi tai laimet kortti taikoi. Kuka on sanonut, että vapaa paini ei ois aito? Mut oikeesti mulla on Iskä kova ikävä. Entä jos en näe sitä enää ikinä? Elämä ilman Iskä on kuin fortti ilman skarrii. Se on aina ollut mulle miehen malli. Mitä mä teen ilman Iskää? Kuka mut illalla levolle pistää? Mitä mä teen nytten ilman Iskää? Kuka puhaltaa pipin johonka pistää? Mitä mä teen nytten ilman Iskää? Kuka mun skuutista ruuvit kiristää? Mitä mä teen nytten ilman Iskää? Tuleeko mun yksin?